vaikka ihan siitä metron syöttöraiteen. No. Minä se tuli. Nyt. Tuolta raiteelta lähtee niinku vaihde sitten sinne metron syöttöraiteelle. Eli radalla, joka johtaa tonne varikolle. Metrovarikolle. Tässä menee yhdessä tolle raiteelle. Saadaan just jättää pujen taakse toi syöttöraiden vaihte. Ja tuo itse Erkanen syöttöraide tuosta raiteesta. Tuo syöttöraide nousee sillalle. Ja nyt tässä tulee se pääsyöttöraide tuonne Itäkeskuksen suunnalle. Mennään nyt tuonne. Niin siinä on paljon puhuttu syöttöraide. Itäkeskus. Tämä juna jatkaa Uusnaareen. Östra Centrum. Tåget fortsätter till Nordsjö. Niin ja takaisin maan alle. Me jatketaan Vuosaaren radalle, mutta jäädään ekalla pysäkillä pois siitä jälkeen. Rahtilasta. Rahtila tulee Vuosaaren radalle. No saadaan tätä keskimmäistä raadista, kun tässä 3 raadista, sitä ei tarvitse käyttää, kun sitä käyttää vaan niin poikkeusraadilla, että esimerkiksi lisävuorosta sitten ja ne puolivuorot, esimerkiksi syöttöraidille tai metrovarikolle tuolta Mellunmäeltä tai Vuosaaresta, jos mennään tuonne metrovarikolle, niin nää illan vikat vuorot, niin ne taitaa mennä. No niin, nyt tässä Erkaneen noin raiteet eri suuntiin. Ja Mellunmäen raide nousee tuosta taas pinnalle hetken kuluttua, mutta me pysytään maalla. Tuolla on varmaan Erkane. Joo, nyt se Erkaneen sitten.